Helsinkiläinen 28-vuotias Ida Grönlund etsii kadonnutta ystävänsä Jonia. Mihin Joni on voinut kadota? Idaa vaivaa epätietoisuus Jonin kohtalosta. Nyt on aika lähteä kadonnutta etsimään. Kertoisitko sä, Ida, vähän sun suhteesta Joniin? Eli me tavattiin ensimmäistä kertaa baarissa joku 2 viikkoa sitten. Ja baari-illan jälkeen hän tuli sitten tänne mun luokse yöksi. Ja aamulla kun mä heräsin, niin hän oli poissa. Hän oli sitten lähtenyt jostain syystä. Minkälainen Joni oli ihmisenä? Erittäin hyvä sydäminen ihminen, että meidän ensi tapaamisella jo hän antoi mulle niin kuin tosi kivan pikkulahjan, tämmöisen Aqua Glide lubricationin, tämmöisen tuoksuu kivalta. Tästä jää jotenkin hirveän hyvä muisto. Jättikö hän mitään muuta sellaista johtolankaa tai vinkkiä siitä, että minne hän olisi saattanut mennä? Ainoa asia, mitä hän mulle nyt jätti, oli se, oli niin kuin hirveä määrä kysymyksiä ja semmoinen epätietoisuus siitä, että tapahtuiko jotain, missä hän mahdollisesti voi olla, että onko hän ylipäänsä elossa. Iida, mulla olisi sulle kysymys. Mitä sä sanoisit, jos mä kertoisin sulle, että me lähdetään nyt etsimään Jonia? Mä sanoisin, että se olisi tosi hieno juttu. Niin kyllä mua jännittää tosi paljon, kun tässä vaiheessahan mä en edes tiedä, että onko hän elossa. Mutta jos mä niin kuin hänet nyt löydän, niin ehkä se jännittää eniten, että miten hän suhtautuu ja haluaako hän tavata. Mutta toisaalta mä uskon vahvasti mun sydämessä, että myös hän on etsinyt minua. Helsinkiläinen Ida Grönlund etsii ystävänsä Jonia. Olemme saaneet vihiä Jonin oleskelupaikasta ja lähdemme matkaan Helsingin Pasilan asemalta. Olemme saaneet tietoomme, että Joni on viimeksi nähty Vantaan Tikkurilassa. Lähdemme etsimään Jonia sieltä. Tikkurila on Vantaan kaupunginosa pääradan varrella Keravanjoen pohjoispuolella Helsingin keskustasta noin 16 kilometriä pohjoiseen. Tikkurila on kaunis kaupunki, jossa vallitsee hyvä ilmapiiri ja iloinen tunnelma. Siellä on sanoinkuvaamatonta 60-70-luvun arkkitehtuuria, jossa on käytetty rakennusmateriaalina luonnonkaunista betonia. Vantaalaiset ihmiset taas ovat tunnettuja vieraanvaraisuudestaan ja ystävällisyydestään. Olemme saaneet osoitteita paikoista, joissa Jonin tiedetään usein asioivan. Aloitamme etsinnän. No niin, Iida, mulla on vähän huonoja uutisia. Eli he ei saanut antaa Jonista mitään tietoja Kelassa. Mutta siellä oli yksi asiakas, joka tuntee Jonin äidin. Ja hän antoi mulle osoitteen, josta voisi lähteä Jonin äitiä etsimään. Miltäs kuulostaa?
Jonia emme ole vielä löytäneet, mutta olemme löytäneet hänen sukulaisiaan. Jonin äidin eli Iidan tulevan Anopin olinpaikan olemme saaneet selville. Jonin äiti oli nukkumassa, kun saavuimme paikalle. Lopulta Jonin äidin herättyä meillä oli pieniä kommunikaatiovaikeuksia, mutta Jonin äiti otti Iidan avosydin vastaan. Lopulta työryhmä sai ratkaisevan vihjeen Jonin olinpaikasta. No niin, Iida. Joni on nyt löytynyt. Ja hyvin luultavasti hän haluaa tavata sut. Mä en paljasta sulle enempää, mutta kun sä kävelet 50 metriä tästä ovesta ulos, niin sä löydät pienet rappuset, joilla istuu eräs henkilö, joka siis melko luultavasti haluaa tavata sinut. Meidän yhteinen tie päättyy nyt tähän, mutta mä toivotan sulle oikein hyvää onnea. Saanko mä vielä halata sua? Oi, ei nyt mäkin itken. The pussy fart was a motherfucking work of art. She rode my dick just like a Kawasaki till her pussy started sounding sloppy like a old jalopy. Time to nut, took off the condom, slapped her on the butt. Then I bust on the face in between her lips. Then she started licking it cause it was good shit. Protein, hot and rich. Then I got my shit freaky, Mr. Rex. I remember that freak bitch up in the club of Victoria's Secret. She gives love no matter which way you take it. Niin, no kyllä mä kelailin silleen, että olisi ollut sille Terhille soitella myöhemmin, mutta... Niin, Iidalle. En mä sitä jaksanut soitella, että se jäi. Ja voin mä sitä nähdä, jos se antaa toosa. No nyt mä olen sitten saanut vastauksen, että hän on elossa ja hän haluaa tavata. Et mä jään tänne hänen luokseen nyt pariksi viikoksi ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu tulevaisuudessa.